Tällä tehty jäihin vanha kämppä. Siinä on tietysti mun takkini. Ja tää sänky tietysti lähtee pois. Ja sitten täällä tietysti pitää näin huoneisto siivota vielä. Ennen kuin vuorosopimus loppuu. Mutta aika lailla pieni enää homma, niin kuin roskien vieminen ja muutama sellaista tavaratta vie. Mikä saa käsissä vaan niin kuin sitten vietyä. Mutta tietysti siivoamisessa on vielä oma työs, ettei tässä ole. Mutta. Tämä vessa. Siinä on mun kuulokkeet ja siinä on muutama sampoot. Ja sitten oli tällainen keittiö. Ja tääkin tosiaan menee poistoon. Tääkin pöytä menee poistoon ja siis menee tää sohva poistoon. Ja tässä siis en... Nyt täällä on pieni video täältä, eli tähän kuntoon sitten jäi olohuone. Tuossa oli ennen sohva, missä monet sitten nämä kuoharit juotuja, ESA juotuja. Tehty kaikkia muutakin. Ja tuolla puolessa tosiaan oli sitten se telkkari. Paljon elokuvia katsottu ja muuta. Tosiaan vielä hiukahitto tavaroit viemistä, ihan hiukkasia. Hiukka se on vielä siivoamista ja sitten kun kaikki muu. Ja hiukahitto vielä siivoamista. Sitten kun on kaikki hoidettu, niin voi olla, että tees. Sitten kun on kaikki hoidettu, niin sitten on vielä se avainteluovutus. Tässä on tosiaan vielä hiukkasen. Tätä vuohrasopimusta jäljellä ei mitään paljoa. Ja niin kuin varmasti näette, niin täällä ei enää asuta vaan. Täällä ainoastaan lähinnä haetaan noita viimeiset tavarat, mitä ne muutamia ei ole paljon eikä mitään siellä hirveä niin kuin. Ei ole mitenkään paljon, siellä on muutamia vaan. Ja